syntyy World Trade Centerin romahduksesta. Tässä on tuhon estetiikasta kysymys. Mulla oli näihin aikoihin pieni tytär ja samaan aikaan, kun me tehtiin palikkaleikkejä, rakennettiin rakennelmia ja hajotettiin niitä, World Trade Center romahti. Ja mä jäin miettimään siinä, että opetetaanko me lapsille sitä hajottamista vai säilyttämistä ja miksi rakennettua ja ei rakennettua maailmaa tuhotaan eikä säilytetä. Samaan aikaan kun ne World Trade Center näytti, romahtaminen näytti hurjalta, se näytti myös todella kauniilta ja mielenkiintoiselta. Ehkä niin kuin lapsetkin ihastuu siihen hajottamisen, palikkaleikkiin hajottamisen hetkeen.